Nouda. Mene! Meni liian pitkälle. Nouda. No nyt ei tarvinnut edes uida. Missä ne mun ottamat kepit? Siinä se on, siinä. Istu. Nouda. Mene! Nouda. Hyvä. Nouda. Sinne vaan. Hyvä. Hyvä, Niki. Hienosti. Hienosti. Hyvä. Noin. Hyvä. No ja. Siinä onkin sitten harjoitus. Niki, tuppa tänne. Tuoppa Jannelle se keppi. Tänne. Tänne. Tuo tänne. Tänne. Niki. Tänne. Eikö se keppi? Se sieltä justiin. Tuo tänne. Tuo keppi tänne. Tuo tänne. Tuo keppi tänne. Hyvä. Tuo tänne. Tuo keppi tänne. Tänne. Tuo keppi tänne. Tuolta. Siitä se. Noniin. Kiitos. Noniin. Ei hypi. Ei hypi. Noniin. Istu. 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 Nouda. Se oli huono. Pysty kävelemään.